systeemin sille mitään tukat. Luulen, että hevosellakin on. Varmaan ajattelin, että hevosellakin on tämmönen. Ja sit se vaan haukusi tähän. Joo, se oli nyt. Oot se tykkää, kun se vasta yleensä aika pitkä semmonen. Kyllä näin. Tää on niinku vaalean otsatukka tämä. Näin. Tulla tänne. On normi otsatukka. Ei se haittaa. Valella ei ole sytsiä, meillä on sytsät ja meillä on loimi, se on rikki. Ja Vallella on loimi. Meillä tähän Vallelle loimi. Mulla on aika sleitää näiden paikka. Tää on vähän niinku rikkokarsina. Tommonen. On tommosen tyylin täällä. Koska tää näkee oikeesti tilalla hyvin. Koska tää on joku 2 ilmaa, 130. Ja mulla on tosi paljon tavaraa oikeesti. Siis mun sleistääli on keskellä olohuonetta. Oikeesti. Tossa on mun sleistääli-alue. Ui. Jään Vallen tarhaan. Tai tää nyt saa leikkiä olevansa tarha. Kyllä kohta haetaan Vallen takas sisälle. Mutta niin. Voiko se nyt hetken olla täällä tarhassa. Tossa penkillä. Et se pysyy pystyssä. Muuten kaatuu. Se ei oikee hevonen. Toi on nyt väliaikainen talli. Tai karsina. Tarha. Eli semmonen ulkoilualue. Hei! Sä et voi vie kaikkea tilaa. Noin. Mitähän mä sit voisin tehdä? En tiedä. Itse asiassa en aika sovea nyt, koska täällä sisällä on kuuma. Smoothia. Tiedä, mun haluttu tehdä jotain, mutta mä en tiedä mitä. Ois mennä tyyli jossain karkkia. Legit. Mä en kovin visioita tästä videosta nyt niinku. Joo, vähän heppomainen tyyppinen. Koska mä oon heppa tyttö. No se on tämmösen matkaharjan. No ei mä paljon pitäis ottaa tuolta katosta pois. Voitais se tänään tehdä, koska on ollut tammikuuta asti nyt on huhtikuu. Se oli tammikuussa mulla synttäreillä 22. tammikuuta. Ja täällä ja ei kun silloin joku viikonloppuna on mulla on 29. päivä huhtikuuta. Tai kun mä tätä videota kuvaan. Kävin tuolta kalenterista siis katsomassa. Paljon monesta päivä siis. Katsomassa. Mä en nyt kunnolla sitä syksystä mennessä harjoituksia. Mulla on siis sotukko täällä hiuksissa. Se voi olla tuolla. Siellä on päässyt kyllä. Äiti oli peilinteitä. Ei tarvi. Se on niin vähän.
Totta kai. Ei sinne jääkaappiin mahu. No kun siellä on mun Stanley-kappikin. Niin se ei mahu sinne alle.